No niin, moi kaikki. Olen Tuomo Liljenbeck ja olen täällä kertomassa teille, miten Suomen talous voidaan saada kasvuun uusiutuvilla energialla. Ja juuri sitä nimenomaista yksityiskohtaista keinoa me teille kerro, vaan me kerron teille oikeastaan, että mitkä on ne reunaehdot, mitkä oikeastaan nykyään on olemassa jo, jotka osoittavat sen, että ainoastaan uusiutuvilla voidaan pitkäjänteisesti tuottaa merkittävä osa meidän energiasta, ja se, että minkä takia just Suomen kannattaa tähän lähteä mukaan nyt välittömästi. Mutta katsotaan kaksi vähän uusiutuvien määritelmää, koska tämä on tärkeää sitten, kun puhutaan esimerkiksi bioenergiasta. Siitä on niin paljon erilaisia näkemyksiä ihmisillä. Mitkä teidän mielestä on oikeastaan uusiutuvia, koska Ville-Veikko Mastomäen sanoi, että kaikki on uusiutuvaa, kun oikein silmiin katsotaan. Siellä on aurinko, tuuli ja vesi, ne on välittömästi uusiutuvia. Sitten on peltobiomassat ja mikrobeilla tuotettu energia, niin mikrobiomassat, ne on nopeasti uusiutuvia. Vuoden sisään saadaan kierto pyörimään. Sitten metsä, se on aika hitaasti uusiutuvaa. Noin 50 vuotta, riippuu vähän metsätyypistä ja missä päin maailmaa se kasvaa. Turve ei ehkä enää voi mun mielestä laskea uusiutuviksi. Siinä on semmoinen uusiutumissykli noin 5000 vuotta, joka alkaa olla ilmastonmuutoksen torjunnan kannalta vähän turhan pitkä aika. Sitten on hiili, maakaasu, öljy, jotka voi katsoa, että on geologisesti uusiutuvia, menee 1 000 000 vuotta plus, että saadaan sieltä sitten energiat käyttöön. Ja ydinvoima, kyllä, sekin on tietyllä tapaa uusiutuvaa kosmologisesti, eli supernova-räjähyksissä syntyy sitten rautaa raskaammat isotoopit, niin sitä kautta se saadaan uudelleen käyttöön. Mutta mihin te itse vetäisitte rajan? Sanokaa, monesko noista, mihin kohtaan vedetään? Joku idea sieltä, olkaa hyvä. Metsään. Metsään, okei. Metsään vedetään raja. Suomen WWF:n juuri äskettäin julkaistun raportin mukaan metsien käyttöä Suomessa voidaan nykyisestä ehkä vielä aavistuksen verran nostaa, jos niiden käyttötapa muuttuu ympäristöystävällisemmäksi. Mutta tässä nyt nähdään eräs tulkinta siitä, että miten paljon metsästä saadaan biomassaa käyttöön siten, että se on ekologisesti kestävällä pohjalla, ettei biodiversiteetti kärsi. Ja vihreittenkin visiot siitä, mitä me oikeastaan metsästä haluttaisiin ottaa, niin menee yli tämän WWF:n näkemyksen, että metsä jossain määrin kyllä, mutta ei sitä voi enää nykyisestä juuri lisätä. Eli se menee sinne uusiutuvat, mun nähdäkseni menee sinne aurinko, tuuli, vesi tälle sektorille, plus siihen sitten nämä nopeasti kasvavat kasvit. No vähän taustoja myös vielä sitten, että minkä takia uusiutuvat on se juttu. Tässä nähdään maailmanlaajuisesti, mitkä on tuet uusiutuville ja sitten taas toisaalta fossiilisille polttoaineille tuolla oikealla puolella. Fossiilisia tuetaan ihan valtavasti enemmän maailmanlaajuisesti, mikä tietenkin sitten vaikuttaa siihen, että uusiutuvia, jotta ne on kannattavia, niin niitä pitäisi tukea. No, mun mielestä oikeastaan uusiutuvien energian tuet voisi poistaa, jos me samalla poistettaisiin fossiilisen tuet kaikki. Toki siinä on se ongelma, että meillä on myös vanha infra, joka tukee fossiilisten käyttöä. Se pitäisi kaikki saada uusittua tukemaan uusiutuvien käyttöä. Ja Suomessakin tosissaan on laskettu, että ympäristölle haitallisia tukia vuosittain maksettaisiin 3-4 miljardia euroa, joka on aika valtava määrä, ja niistä energiasektorin osuus näistä ympäristölle haitallisista tuista on 700 miljoonaa euroa. Eli puhutaan ihan todella valtavista summista. Jos nämä kaikki laitettaisiin vaikka uusiutuvien kehittämiseen, niin siinä saataisiin aika pirun nopeasti edistyksiä hiilineutraalimpaa yhteiskuntaa kohti. Ei se vielä mitään, vaikka poistettaisiin nuo tuet, me ei edelleenkään huomioida noissa fossiilisten polttoaineiden kohdalla sitä todellista vaikutusta, niitä kustannuksia yhteiskunnalle, ihmiskunnalle. Meidän täytyisi siirtää se maksu maksettavaksi niille, jotka niitä käyttää, eikä annettaisi heidän ulkoistaa kustannuksia muille. Niin nykyään on tietysti päästökauppa sun muut järjestelmät, mutta ei ne vielä läheskään kompensoi sitä, mitä haittaa fossiilisten polttamisesta tulee. Siellä on, nähdään
savusumut, kaikki vaikuttaa ihmisten terveyteen. Terveyskustannukset on melkoisia, fossiilisten poltosta aiheutuu ne haitat. Ja samoin tietenkin ilmastonmuutos. Siellä on kuivuutta, äärimmäisiä sääilmiöitä, kaikki nämä on lisääntymässä ilmastonmuutoksen vuoksi. Ja on laskettu, että maailmanlaajuisesti bruttokansantuotteesta noin 2% menisi tällä hetkellä ilmastonmuutoksen vaikutuksiin. Eli se kaikki voitaisiin käyttää paremmin, se voitaisiin panostaa siten, että ei annettaisi näiden ongelmien kasaantua, vaan luoda sitä uutta kasvua purkamalla näitä ongelmia siellä alkupäässä koko tuotantosysteemiä ja energiantuotantoa uusiutuvilla. No vähän faktoja vielä. Vihreitä ja muitakin uusiutuvien kannattajia syytellään siitä, että miten me ollaan kaikennäköisiä hippejä, jotka ei osaa ymmärtää maailman realiteetteja, mutta että faktat ei ole kyllä kohdallaan ihan kaikilla näillä muillakaan syyttelijöillä. Auringon säteilyteho on noin 4 kertaa 10 potenssiin 26 wattia, ja siitä maan pinnalle saapuu vain pienosuus, ja ihmiskunta käyttää siitä tällä hetkellä, tai energiaa ei tästä auringon tehosta, vaan ylipäänsä ihmiskunta käyttää noin 10 000 kertaa vähemmän kuin mitä uusiutuvia pystyttäisiin periaatteessa maan pinnalle ottamaan se kaikki energia, mitä maan pinnalle saapuu. Eli tuossa on ihan valtava ero ja uusiutuvien potentiaali on, kuten huomaatte, todella valtava. Ja uusiutuvat, tässä näkyy vasemmalla puolella tuuli, oikealla puolella aurinkovoima. Kuten nähdään, siellä on kustannukset jatkuvasti laskee tuotantokapasiteettien noustessa. Täällä aurinkovoiman hinta tulee koko ajan alaspäin. Ja samalla nähdään, että asennettu kapasiteetti aurinkovoimaa valtavassa nousussa. Samoin tuuli. Tämä trendi on ihan selvä. Uusiutuvat halpenee, niitä rakennetaan enemmän, niillä on suurempi potentiaali jatkuvasti. Uusiutuvat on siis tulevaisuutta. Tässä näkyy Euroopassa tapahtunut muutos. Siellä on tuuli, sitä on rakennettu, sen tuotantokapasiteetin nettomuutos on 2000-2013 kaikista suurin. Siellä on myös maakaasua, mutta aurinkovoima tulee sitten kolmosena. Ja laskussa hiiliydinvoima, raskas polttoöljy. Tuulivoima, sitä tietenkin täytyy tehostaa ja tehdä paremmaksi saavutettavaksi. Ihmiset vastustaa sitä monista syistä, mutta tässä on yksi innovaatio, mitä Pariisiin on tulossa. Tuulivoima puun muodossa. Siellä on tommosia pieniä propelleja, jotka pyörii ja kerää energiaa talteen. Toi ei ole ehkä enää yhtä ikävän näköinen kuin mitä sitten jotkut väittävät. Mun mielestä ne ei ole ikävän näköisiä, ne korkeat tuulivoimat, mitä niihin on totuttu. Ehkä tällä saataisiin vähän tuulivoimaa hyväksytämmäksi. Sitten aurinkovoima. Mitä aurinkovoiman suhteen voidaan tehdä? Vasta tuli tämmöinen innovaatio, joka lähti Jackie Chanin tuosta elokuvasta, jossa oli otettu Blu-ray-levystä pinnasta se levyn kuviointi, laitettu se kuviointikopio siitä aurinkokennon päälle, saatu kaapattua ne fotonit sinne paljon tehokkaammin ja nostettua sitä aurinkopaneelin tehoa siitä entisestään 40%. Et näillä tämmöisillä pienillä innovaatioilla voidaan vanhaa teknologiaa vaikka kuinka paljon optimoida. Ja näillä äskeisillä oli semmoinen pistävä tekijä, että ne ei ole suomalaisia, mutta kyllä Suomessakin saadaan tehtyä asioita. Turun yliopistossa on kehitetty bakteeri, joka tuottaa sokerista propaania. Seuraava askel tässä on se, että me kytketään bakteeri metabolia, jossa propaani syntyy johonkin yhteyttävään mikrobiin, jolloin voidaan suoraan ilmasta ja auringon energialla tuottaa propaania, kaasua, ottaa se talteen. Tässä on Suomen tuuliatlaksesta kuva. Nyt täytyy luntata. Tuossa Suomen tuulivoimayhdistys oli tehnyt laskelmia sen pohjalta, että mitä siellä on kasvumahdollisuuksiksi tuulivoiman suhteen Suomen olosuhteissa laskettu. Eli Suomen tuulivoimayhdistys ry:n mukaan suunniteltujen tuulivoimahankkeiden kapasiteetti tuossa 10 vuoden jänteellä on yli 10 gigawattia. Ja tämä vastaisi noin 17,5 terawattitunnin vuosituotantoa, olettaa tuotannon toteutuvan tyypillisesti noin 20%
maksimikapasiteetista. Ja tämä olisi sitten enemmän kuin Fennovoima. Fennovoima olisi vain vähän reilu puolet tuosta luvusta, sit jos se joskus rakennettaisiin. Uusiutuvat vaatii ehkä pientä sääntelyä, että ne saadaan kannattamaan, mutta Suomella on nyt se paikka hypätä mukaan tähän näin. Me voidaan tukea niitä hankkeita, rakentamista, siten saa vaihtotase kuntoon, kun ehkä pystyttäisiin viemään osaamista muualle, ei oltaisi niin riippuvaisia siitä muualta hankitusta energiasta, ja meillä tulisi enemmän energiaomavaraisuutta, ja tietenkin Suomen hiilidioksidipäästöt vähenisivät. Tulevaisuudessa tietysti taas meillä on paljon muita vaihtoehtoja. Maahan tulee todellakin vain hyvin pieni osa siitä auringon säteilyenergiasta. Me voidaan laittaa kiertoradalle satelliitteja, jotka suoraan sitten sieltä kiertoradalla poimivat sen energian talteen ja mikroaalloilla ohjata se sitten takaisin maanpinnalle, ottaa se energia siellä talteen. Ja sitten jossain vaiheessa, tietysti jos visioidaan vielä huimasti pidemmälle, niin voidaan mennä lähemmäs aurinkoa. Dysonin parvi rakentaa auringon ympärille, sieltä sitten komponentteja auringon ympärillä kiertää, jotka kerää sitä vielä tehokkaammin sitä talteen sitä säteilyä ennen kuin se pääsee avaruudessa hajantumaan. Äänellisesti siirrytään fossiilisista polttoaineista uusiutuviin, nyt jos koskaan. Kiitos. Kiitos Tuomo. Olisiko Tuomolle kysymyksiä? Lähinnä siinä, että jos nyt lähivuosia ajatellaan, niin kuinka suuri ongelma nämä vuorokausi, vuosi ja säävaihtelut on kun tuotetaan uusiutuvilla energiaa, miten voidaan ongelmia ratkaista ja millä aikajänteellä? Jep, hyvä kysymys. Tämähän on aina tietysti yksi vakio, mikä sitten ei välttämättä edes vastustajilta, mutta ihmisiltä, jotka miettii, että miten pitkälle me voidaan uusiutuviin siirtyä, niin tulee vastaan. Ja meinasin siitä tuossa jo aikaisemmin esityksen aikana puhua, mutta huomasin, että aika kuluu niin nopeasti, että en jää sitä siinä. Ja onneksi se tuli nyt tässä kysymyksessä. Eli sähkön energian varastointi erinäköisin keinoin. Yksi tapa, miten voitaisiin tehdä se, niin synteettinen maakaasu. Silloin kun saadaan uusiutuvilla tuotettua sitä energiaa reilusti, silloin kun tuulee, silloin kun paistaa aurinko, niin luodaan synteettistä maakaasua. Meillä on Suomessakin olemassa hyvä maakaasuinfra olemassa, sitä voidaan hyödyntää sit synteettisen maakaasun osalta myöskin. Eli sitä otetaan talteen silloin, kun sitä tuotetaan reilusti ja käytetään sitten tätä varastoa silloin, kun uusiutuvat ei ole käytettävissä. Tässä on monia ratkaisuja, miten tätä voidaan tehdä, mutta ehkä tämä synteettinen maakaasu on yksi lupaavimmista ja Lappeenrannan teknillisessä yliopistossakin sitä puolta on paljon mietitty. Ja tietysti älykkäät sähköverkot on yksi juttu, eli voidaan tehokkaammin siirtää pidempiä matkoja sähköä. Tämä tietysti vaatii sen, että meillä on sitten poliittisesti vakaat olot ympäri maapalloa, eli siellä missä kulloinkin kannattaa uusiutuvia tuottaa, niin sieltä otetaan se energia, siirretään silloin muualle sinne, missä on yö, ei paista aurinko tai jos ei tuule, niin tätä kautta. Ja nämä on sellaisia juttuja, mitä niin Suomessakin on paljon osaamista, että näitä kannattaisi meillä täällä kehittää, saataisiin uusiutuvat paremmin hyötykäyttöön. Okei, sitten oliko Niina aloittaa? Joo, mä ajattelin, että mikä olisi lempi-uusiutuva tai ylipäätään lempi-energialähteet, jos olisi yksi valvonta, mistä tosi paljon rahaa kehittämiseen ja ratkaisuja, ja miksi? No siis kaikista suorin tapa olisi minun suosikki, tekisi mieli vastata silloin tietysti, että ihan niin kuin aurinkovoima, eli aurinkokennot ja keskittävä aurinkovoima, mutta sitten taas toisaalta bioalan ihmisenä niin tykkäisin myös huomattavasti siitä, että kehitettäisiin niitä mikrobeja, mitkä pystyisivät yhteyttämään suoraan meille sopivia biopolttoaineita, kaasuja. Tämä vaikea sanoa. Kyllä mä vastaan kuitenkin ne mikrobit, niihin pitäisi panostaa lisää, koska meillä on kuitenkin toi aurinkopaneelien kehitys on niin hyvässä vauhdissa muutenkin.